Tervetuloa Puhallinorkesteriin Primon kevätkimaraan 2021. Oulun konservatorio, Oulun seurakunnat ja Oulu-opisto ovat jo vuosikymmenten ajan tehneet yhteistyötä, jolla ylläpidetään puhallinsoiton opetusta ja orkesteritoimintaa Oulun alueella. Primo-orkesterissa soittavat kaikkein nuorimmat ja uusimmat soittajat. Orkesterissa on mukana jopa sellaisia soittajia, jotka ovat vasta vuoden verran olleet mukana opetuksessa ja toiminnassa. Primon kapellimestareina toimivat Oulun konservatorion huilunsoiton opettaja Mariana Rantakeisu ja lyömäsoitinten lehtori Nathan Archer. He johtavat Primo-orkesterin nyt kevätkimaraan, jossa orkesteri esittelee Käärmeen lumoojan, nousee Blues-junan kyytiin ja soittaa vielä muutamia muitakin makeasti soivia nuorisopuhallinorkesterin suosikkeja. Puhallinorkesteri Primo kevätkimarassa 2021 Raatin nuorisotalolla johtajina on Mariana Rantakeisu ja Nathan Archer. Olkaa hyvä!